Kauniit hiukset, vahvat kynnet ja terve nuorekas iho tarvitsevat piitä. Piimax C on monipuolinen ja tasapainotettu piivalmiste. Hiusten, kynsien ja ihon kauniuden hoitoon. Piimax C. Some people won't do for the most refreshing taste on earth. Always keep plenty of Coca-Cola on ice. You never know who'll drop in. Seuraan aikaani ja kehitystä. Vaadin kaikessa laatua. Silmieni ympärille valitsen Plenitude Contour Regard, liposomigeelin, joka nuorentaa katsettani. L'Oréal laboratoriot ovat kehittäneet Contour Regard -geelivoiteen. Sen raikkaan rauhoittaviin ominaisuuksiin on yhdistetty liposomien tehoaineet. Contour Regard pehmentää ryppyjä, häivyttää tummia silmänalusia ja laskee silmäpusseja. L'Oréal Plenitude Contour Regard hidastaa ikääntymisen vaikutuksia. Päivää, hyvät matkustajat. Tervetuloa Express Bus -matkalle. Express Bus. Ison auton edut. Suomalaisen tuotekehityksen tulos. Xylitol Plus, kolmiteho kurkkukaramelli. Avaa tukkoisen nenän, lievittää kurkun käheyttä ja katkaisee happohyökkäyksen. Plus, plus, Xylitol Plus. Kurkkukaramelli, joka ymmärtää myös hampaitasi. Plus, plus, Xylitol Plus. Xylitol Plus, kolmiteho. Kuusvitosessa on nyt miljoona jahti, jossa yhdellä ainoalla kuusi oikein tuloksella voittaa 1 300 000 markkaa puhtaana käteen. Jahtaa sinäkin kunnon tiliä kuusvitosen online-kupongilla. Uusi studio. Ilmavat kiharat, Volumin Curl Studio Line. Vaahdosta saa tukea ja kiharaa. Ei kuivata, ei tahmaa. Studio Line. Volumin Curl tuo runsautta kiharaa. Studio Line. Muotoile hiuksesi kuten haluat. Uusi Volumin Curls, L'Oréal. Tänäkin vuonna airbag ja turvavyöt säästäisivät kymmeniä ihmishenkiä. Airbag kaikkiin uusiin Volvoihin 2000. Ajattele, millä ajat. Volvo.